Onni Haapala, numero 75. Miten aiot toimia kaupungin valtuustossa? Kiitos hyvästä kysymyksestä. Kristillisdemokraattien tarkoituksena olla kokoavana voimana, eräänlaisena liimana erilaisten katsantokantojen välillä. Tarvitsemme Keuruulla sopuisaa, kunnan parasta ja yksilöperheiden ja yksilöiden parasta ajavaa politiikkaa. Veneen keikuttelua ei sallita, vaan pyritään olemaan sellainen voima, joka kokoaa yhteen ja hoitaa yhteiset asiat Keuruun parhaaksi. Mikä on sinun mielestäsi tällä hetkellä kaupunginvaltuuston kuumin aihe? No se on eittämättä velan taittaminen ja elinvoiman säilyttäminen ja lisääminen. Meillä on velkaa tämän vaalikauden lopussa 90 miljoonan paikkeilla ja se on keuruulaista asukasta kohtaan noin 9 000 euroa. Sen taltuttaminen ja maksun saaminen, se vaatii tiukkoja päätöksiä ja menokuria. Se vaatii myöskin veroihin puuttumista, verokorotuksia, mutta elinvoimalla me saamme, kun työllisyyttä tuetaan ja yrittäjyyttä tuetaan, niin saadaan reaalinen mahdollisuus hoitaa asiat kuntoon ilman tappioita. Onni on. Onni on yksimielisyys, onni on oikeudenmukaisuus, onni on se, että ymmärrämme kotikeuruun oleva yhteinen kotipesä, jonka eteen on tehtävä paljon työtä ja sopuisasti. Kiitos. Kiitoksia.